Hirvii. Hiha on paton läsken maistamassa. Roual täyteläinen maitoskulaa. Ja tämä on se uusi versio. Se vanha versio ainakin oli hyvää. Niin. Ja tämä perinteinen versio tästä, että onko tämä uusi versio mistään kotosi. Sieltä palainen löytyy ja maistetaan. Hei. Miksi ne on tehnyt tälle skulalle tällaisen? Mä maistuin aikaisemmin tuommoista halavalta joulukalenteriskulalta. Tähän on ihan aunarista. Joo, tämmönen joulukalenteriskulamainen maku. Hyvin makia ja ei mitenkään kovin hyvä. Kyllä siellä on tuotekehittelyssä niin porukka kolottanut päänsä aika pahasti, kun tämmöisen tehneet. Ei huita toista palaa syyä. Arvonnaisin tälle 1/5. En pysty antaa kyllä yhtään enempää. Menty pilaamaan hyvää skulaa. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin juotithan vähän punaista niin maitua. Noin, olokaa immeisiksi. Se on morjes.